Okei, this is unpacking of tämmönen yllätyspaketti, mikä tuli postissa nimellä. Siinä on it's a bird, it's a plane, no, it's the package you ordered. Itse asiassa minä en tätä tilannut, mutta tämä tilattiin minulle lahjaksi. Cool safety. Tämmönen normaali kirjan kokoinen paketti. Tässä tuntuu, että täällä ei mitään hirveän isoa ole sisällä. Takana sanotaan, että so we've got good news and bad news. Bad news, you've got the wrong side up. Okei. Okay. Hyvä uutinen on siinä, että tässä on ilmoitus, minkä voi leikata tästä paketista irti ja laittaa naapureille. Ilmoituksesta voi ehkä päätellä, että mitä täällä on sisällä. Että jos tulee liikaa meteliä meiltä, niin tilatkaa itselleni korvanapit. Kuulosuojaimet. Ja sitten pitäisi laittaa aukaisemaan tätä. Missäs mun kirjeen aukaisemus? Kirjeveitseni on. Kyllä se täältä löytyy, vaikka täällä on viime aikoina ollut vähän pikkuväkeä niin, että on tahtonut tavarat välillä vähän kulkeutua. No niin. Tiukkaa teippiä. Tosi tiukkaa teippiä. Kyllä se siitä. Noin on teipit auki. Joo. Arvasin oikein. Ei tämä sisältö paketin kokonaan ole mikään hirveän iso. Täällä on toimituslista. Cool safety. Alpine Motosafe Tour. On tuotenimike ja yksi kappale. Säilytetään tuo paperi. Pakkauskin on ihan cool. Ehkä tämänkin voi säilyttää tai viedä pahvinkeräykseen. No niin. Ja pakkauksen sisältä löytyy toinen pakkaus. Tämä on, vaikuttaa tulitikkuaskityyppiseltä. Ja taas on teipin palalla sinetöity. Oikeastaan teipi voisi varmaan tuosta vetästä auki. Jep. Noin se saatiin. Pois ja sitten otetaan oikeastaan tämä tulitikkuaski. Täältä löytyy käyttöohje. Monella kielellä. Löytyykö peräti suomeksi, niin kuin tyypillisesti käyttöohjeet tällaisissa yhteyksissä ovat, niin on äärettömän pientä tekstiä. Paljon löytyy kieliä, toki englanniksi, ruotsiksikin, tai tämän ainakaan suomea tuolta. Löytyy täältä Finn, kyllä. Käytä aina korvatulppia. Alkaa suomenkielinen ohje. Ja siinä on kuvallinen ohjekin, että miten näitä käytetään.
painetaan korvaan, pyöritellään ja otetaan asetustyökalu pois. Tarvittaessa pestään saippualla ja vedellä. Täältä löytyy kätevä, vaikka avaimen perään kiinnitettävä säilytystasku, jossa on tämä asennustyökalu. Ja täällä on varsinaiset tulpat. Pehmeää ainetta. Mitenkäs se käyttö ei sanokaan? Tällainen näin työnnetään. Tuohon. Pyöritellään korvaan. Otetaan työkalu pois ja laite tuli mukana. Ehkä mä pyörittelen sen ilman. Ilman työkalua nyt painan tuonne korvaan. Noin. Ja toinen. Tuntuu varsin miellyttävältä. Ei ollenkaan sellaiset kovat, niin kuin olen vastaavia joskus käyttänyt, mitkä rupeaa heti sattumaan korvaa ja varsinkin pitemään käytettynä rupeaa painamaan. Nämä on mukaan lukien tuo kahva, millä nämä laitetaan korvaan, niin on pehmeitä ainetta. Ja vaimentaa ääntä tosi hyvin. Tosi täällä nyt ei mitään melua ollut muutenkaan. Tosi miellyttävältä tuntuu korvassa. Eikä tuu ulos korvasta, että tähän on ihan hyvä vetää palaklaavi päälle ja kypärä päähän. Vaikuttaa ihan ok lahjalta. Kiitoksia lahjan antajalle. Niin, nyt vaan toivotaan moottoripyörän kelejä, että pääsee koittamaan näitä käytännössä. Kiitos katsomisesta. Tilaa kanava ja tilaa korvatulppia. Moi moi.